Jos olet käynyt koskaan Ghanassa, meidän pääkaupungilla Accrassa, sitten olet varmaan nähnyt nämä naiset, tai siis nämä naiskohderyhmä, joka kääntää isoja tavaroita heidän pään päälle. Nämä naisia kutsutaan kajajei ghanan kielillä, ja se tarkoittaa nainen, joka kääntää tavaroita päässä. Yleensä nämä naiset tulee Pohjois-Ghanassa, Etelä-Ghanan, ja ne tulee työn perässä. Yleensä se on heille pakko tulla, ei ole muuta vaihtoehtoja. On kyllä vaihtoehtoja, mutta minä selitän paremmin tästä kertomuksesta. Mä oon itse Noko ja mä oon Ghanasta. Mä tulin Suomi vuonna 2010. Tulin opiskelemaan sairaanhoitajaksi, valmistuin ja olen ollut työelämässä muutama vuotta. Mutta tämän aikana mulle tulee tuommoinen syvä tunne, että minun pitää tehdä jotakin auttaa naisia Ghanassa. Ja nämä naiskohderyhmät tulee mieliin, koska heillä on jotakin arvokasta, mistä he tulevat siellä. Ne tulevat sieltä Pohjois-Ghanasta Etelä-Ghanan, ja heillä on tosi arvokasta tuotteita siellä Pohjois-Ghanassa, mikä minusta tuntuu, että voi auttaa heidän elämän positiivinen suuntaan. Yleensä nämä naiset voi olla tosi nuori, mä en tiedä onko edes ihan oikea kutsu kaikki naisia, koska suuri osa niistä on lapsia. 14, 15, 18 V. Yleensä tulee siellä Etelä-Ghanan. Ja kun ne tulee, ne elää niin vaikeassa tilanteissa, että suuri osa heitä ei ole talo, asumispaikka on vaikea heille, syöminen on vaikea, ne tekee työtä aamusta iltaan ja saa tosi pieni tuloa. Ja niin kuin mä sanoin, mä perustin tämä firma ja mun tavoite oli, että mä voin auttaa edes 1 tai 2 tai kuka tietää monta naisia, että tämä elämä, mikä ne elää siellä Etelä-Ghanassa, voi pysähdyä tai lopettaa, että he voivat elää ja saada tuloa se paikasta, mistä he ovat kotoisin, eli Pohjois-Ghanassa. Totuus on, että yleensä nämä naiset tai lapsia joutuu asumaan yhdessä. Eli sä voit nähdä vaikka 4 tai 5 naisia, joka asuu yhdessä, esimerkiksi vaikka tavallinen suomalainen kodinhoitohuone koko, että siellä voi olla 5 tai 4 naiset, joka asuu samassa paikassa. Turvallisuusasia on iso kysymysmerkki. Sitten sanitaatio, toinen iso merkki. Ja nämä naiset, jotka eivät pysty vuokra-asumispaikkaan, ne yleensä nukkuu ulkona, kadulla, yöllä. On niin paljon naisia, jotka ei ole turvallisuustilanne heille. Sä huomaat, että siellä on monet naiset, jotka kääntää vauvoja heidän takana sama aikaan, kun ne tekevät tämä fyysinen raskas työtä. Kun joku kääntää iso tavaroita pään päälle, se on fyysisesti tosi raskas. Ja osa nämä naisia ei ole koulutettu ja ei ole heidän vika. Ja nämä naiset yleensä, ne eivät ole laiska, ne tykkää tehdä työtä ja ne ovat täällä, tai siis siellä Etelä-Ghanassa, koska heidän perheet odottaa heitä kotona, että ne tekevät työtä ja anna raha heille, että ne pystyy elämään. Mutta se kysymys on, että entäs jos olisi mahdollista, että ne pystyy elämään siellä Pohjois-Ghanassa ja saada hyvät tuloa. Ne eivät tarvitse tulla sinne Etelä-Ghanaan.
minun tavoite on, että me autetaan muutaman naisia, että ne pysyy siellä heidän omaa koti syntymäpaikasta tai siellä Pohjois-Ghanassa, että ne eivät tarvitse tulla Etelä-Ghanan karsimaan. Jos käydä Pohjois-Ghanassa, se on tosi kaunis paikka, värikäs, ja siellä monet naiset, ei kaikki, mutta suuri osa, kudottaa koreja. Ne pystyy kutua koreja, ja se on taito, mikä on siirretty sukupolvesta sukupolven. Ja vaikka ei osaa pysty oppia ja kudottaa tai punohtaa koria. Ja vaikka nämä naiset punohtaa nämä koria, se ei varmistaa, että joka kuukausi tulee tuloa rahallisesti, että naiset pystyy elämään käsityön tulojen mukaan. Tämä on se paikka, mistä Nokupa tulee tämä tarinaan. Mä perustin tämä firma Nokupa. Me ollaan täällä Suomessa, ainakin minä asun täällä Suomessa. Eli Nokupa tekee yhteistyötä pohjoisessa Ghanassa asuvien naisen kanssa. Me yhdistävät naiset kansainvälisellä markkinoille. Me varmistavat reilun korvauksen. Ja tässä on se voimakas osa. Näitä koreja myydään Suomessa asti, kyllä Suomessa. Kuvittele siis tämä. Nainen istuu kotinsa ulkopuolella Pohjois-Ghanassa ja punua koria käsin. Se kori matkustaa sitten mantereiden yli ja päätyy jonkun kotiin Euroopassa, Suomessa. Tuo yhteys muuttaa kaikkiin, koska kun naiset voivat ansaivat kestävä toimeentuloa kotona, heidän ei tarvitse matkustaa Pohjois-Ghanassa Etelä-Ghanan. Heidän ei tarvitse nukkua ulkona. Heidän ei tarvitse tehdä raskas fyysinen työtä. Se on varma, että heillä on mahdollisuus vievät heidän lapset kouluun, elää paremmin elämän. He voivat asua lasten kanssa kotona. He voivat maksaa koulun maksut. He voivat rakentaa elämän rauhassa ja turvallisesti. On kuitenkin tärkeää olla rehellinen, siis puhu rehellisesti, että Nokupa yksin ei voi pystyä muuttuu kokonainen tilanne. Edelleen ihmisiä päätävät tulle Pohjois-Ghanasta Accraa. Taloudellinen eriarvoisuus on todellinen. Ilmastohaasteet ovat edelleen olemassa, mutta tämä malli osoittaa jotain tärkeää. Kun nämä naisilla on tämä arvokas työtä, nyt heillä on vaihtoehtoja. Heillä ei ole pakko muuttaa siellä Etelä-Ghanan. Ja se on tosi voimakas, kun ihmisillä on vaihtoehtoja. Haluan, että kuvittele jotakin. Toisella puolella nuori tyttö Accrassa kantamassa 50 kiloa päässä päälle kuuma aurinkon alle. Sitten toisella puolella nainen Pohjois-Ghanassa, joka punohtaa koria ja hänellä on lapset niin kuin hänen ympäristössä, että hän voi ansaitsee tuloa. Siis molemmat naiset ovat vahvoja, mutta toinen selviää ja toinen rakentaa. Se nainen, joka asuu Accrassa ja kantaa tavaroita, hänen tarina ei ole vain kertomus, miten vaikea hänen elämän on. Se on myös, että tämä nainen yrittää
rakentaa jotakin, vaikka ei ole niin kuin helppo. Hänen tarina voi olla eri, että hän on Pohjois-Ghanassa. Hän punohtaa koria. Ne korit on tehty elefanttiruohosta, sitten ne tulee Suomeen ja hän ansaitsee hyvä talouden tilanne. Tuo matka merkitsee jotakin. Joten seuraavan kerran, kun sä oot matkustamassa, tai jos sä oot vaikka Ghanassa, ja sä näet nämä naiset, jotka kantaa painava tavaroita heidän pään päälle, sä ymmärrä heidän tarina. Siis minkälainen tarina on heidän elämän takana. Kiitos, että katsoitte tämä video. Jos se olisi koskeva sinulle, tai sä haluat tietää lisää nämä naisten tarinasta, sä voit käydä lukemaan lisää Nokupan nettisivulla.